Ja ihan muutama sana vaan tästä omasta taustayhteistöstä. Niin tosiaan mä oon ollut toimitusjohtajana tässä Keski-Uudenmaan vesiensuojelun kuntayhtymässä vuodesta 1999 lähtien. Ja silloinhan meillä vielä oli Vantaa jäsenkuntana. Nyt tämän vuoden alusta meillä on Vantaan tilalle tullut jäsenyhteisöksi Helsingin seudun ympäristöpalvelut kuntayhtymä. Ja tämä oli ihan tämmöinen hallinnollinen temppu siitä syystä, että Vantaan viemäriomaisuus on nykyään tällä kyseisellä HSY:llä. Ja HSY haluttiin tähän niin kuin päättävään organisaation mukaan. Ja kun kuntalaki ei mahdollistanut toisen kuntayhtymän olemista toisen kuntayhtymän jäsenyhteisönä, niin sen takia muodostettiin liikelaitoskuntayhtymä, joka taas toimii kuntalain mukaisesti. En enempää kerro tästä meidän toiminnasta, siitä on muutama fakta, ja mehän on tuommoinen meriviemärijärjestelmä toteutettu, jonka seurauksena sitten Tuusulanjärvi vapautui jätevesistä 70-luvun lopussa, ja sitten kuntayhtymä sai tehtäväkseen tämän vesistöjen kunnostuksen ja hoidon suunnittelun tässä toimialueellaan. Mennään sitten tähän itse hoitokalastusteemaan, jossa olen itse ollut alusta lähtien mukana. Ja tietenkin tämä sama asia on tullut jo nyt tässä aikaisemmassa esityksessä Levää kesää 1997, eli jotain oli tehtävä. Meillä oli tiettyjä lähtökohtia tälle hoitokalastuksen aloittamiselle. Tässä nyt on osittain jo ollut näitä asioita, eli niitä käy tarkasti tässä läpi. Tavoitteena on tietenkin pitkällä välillä tämä ekologinen hyvä tila, ja se edellyttää muun muassa vahvoja luontaisesti lisääntyviä petokalakantoja, jotta joskus ehkä tästä hoitokalastuksesta sitten päästäisiin myös eroon. Ja Rusuittaren kuntoon saaminen on tietysti tärkeä asia vedenlaadullisesti Tuusulanjärven kannalta. Rusuittaressa oli tämmöinen tehokalastusprojektin nimellä toimiva yhteistyöhanke 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa, ja se ikään kuin oli nyt suunnannäyttäjänä myös Tuusulanjärven hoitotoimien aloittamiselle, mutta kesti aika pitkään ennen kuin kalastuskunnat saatiin myönteisesti lämpenemään, että järveä voidaan hoitaa myös poistamalla sieltä kalaa. Tässä on myös tämmöisiä välivaiheita. Oli sitä ennen kuin tähän hoitokalastukseen päästiin, että tämä säännöstely, joka koettiin haitalliseksi kalaston kannalta, se siirtyi kuntayhtymälle 80-luvun lopussa, ja siinä vaiheessa sitten esimerkiksi hauen kutualueet on vähitellen tullut parempaan tilaan, kun nuo voimakkaat vedenkorkeuden vaihtelut on vähentyneet. Rusuittajärven lisävesijärjestelmän toteutus parantaa osaltaan Tuusulanjärven tilaa ja kesäaikaisia vedenkorkeuksia. Nyt ei sitten tästä sedimentin kunnostuksesta ole tarkoitus enempää mulla puhua, siitä jo tuli tuossa Erkin esitelmässä jonkun verran faktaa, ja meillä ei tosiaan ole nyt suunnitelmissa mitään laajamittaisia savipeittoja tai kemikaalikäsittelyjä, vaan hoitaa järveä ikään kuin luomumenetelmillä. Tehokalastuksen aloittamiseen päästiin lopulta vuonna 1997, kun kaikki osakaskunnat, aikaisemmat kalastuskunnat tämän ajatuksen hyväksyivät, ja sitten täytyy sanoa, että tämä hoitokalastus ei missään tapauksessa ole yksin autuaksi tekevä, vaan tarvitaan sille myös tukitoimia, kesäaikainen tehokas hapeitus ja tietysti sitten viime kädessä hajakuormituksen vähentäminen. Ja rahoituksesta en nyt tässä puhu sen enempää, mutta Tuusulanjärven projektin käynnistyminen oli nimenomaan se ratkaiseva asia, että tästä hoitokalastuksikin tuli sitten tämmöistä pitempiaikaista toimintaa. Tässä on viitattu tuohon Protuusulanjärveen ja sitten kuntien hyvän rahoituslähtökohtaan. Meillä tämä kuntayhtymässä on sillä tavalla, että hallinnoidaan tätä hanketta ja myös muita näitä hankkeita, joita kunnostukseen liittyy, että meillä on rahoittajista ja päättäjistä tärkeistä intresseistä koottuva ohjausryhmä kokoontuu pari kertaa vuodessa, ja sitten työrukkasena kunnostustyöryhmä, jossa muun muassa teknisiä johtajia ja sitten näitä muita kuntien virkamiehiä ja sitten asiantuntijoita. Muodollisesti meillä päätöksen laillisuudesta vastaa
nykyään johtokunta, aikaisemmin hallitus. Rahoituksesta sen verran kuitenkin, että koko projektin aikana tämä vuosi mukaan lukien tälle hankkeelle on myönnetty 5,1 miljoonaa euroa, eli aika kunnioitettava summa, ja siitä valtio saatiin melko alkuvaiheessa heti mukaan ihan budjettirahoituksella. Noin 800 000 euroa on ollut sitten tämä Uudenmaan ympäristö- ja elinkeinokeskusten työosuus tässä hankkeessa. Tällä hetkellä kunnat rahoittaa hanketta vuosittain noin 100 000 euron panoksilla per kunta. Ja tämä kunnostus todella alkoi tehokkaasti syksyllä 1997. Se oli ensin kokeiluna, että haluttiin nähdä, että nouseeko sieltä kala, ja kyllähän sitä sieltä alkoi ruveta nousemaan veneen lasteittain. Ja siitä lähtien syysnuottauksia on tehty joka syksy, ja sitten myös jonkun verran talvi- ja kevätnuottauskokeiluja lähinnä alkuvaiheessa. Isorysäpyyntiä tehtiin monena vuotena säännöllisesti, kunnes se lopetettiin vuonna 2005. 6-8 rysää oli hyvillä paikoilla pyynnissä, korkeudeltaan 1,5–7 metriin oli nuo rysien korkeudet. Siihen meillä oli sitten palkattu oikein ammattikalastaja 9-8 kuukaudeksi vuodessa. Ja sitten tätä vaikuttavuutta kalakantoihin on tutkittu todella niin tehokkaasti, kun sitä pystytään nykyisillä menetelmillä seuraamaan. Eli siinä on ollut mukana Risto- ja kalatutkimuslaitos, verkkokoekalastuksin, sitten Helsingin yliopisto tekemällä kalabiomassa arviota ja kuhanpoikasseurantaa kaikuluotaamalla ja koetroolaamalla. Ja sitten särkikalakantojen populaatiotutkimus on nyt se viimeisin sana, josta Tommi Malinen ilmeisesti täällä seuraavaksi sitten puhuu. Siihen en puutu sen enempää. Ja sitten tärkeä tukikeino on tietysti tämmöinen petokalojen istutustoiminta. Nykyään se on melkein pääasiassa vaan tuota ankerian istutusta. Korkeintaan 5000 kappaletta vuosittain sinne laitetaan, mutta määrä tähän mennessä on kyllä jo reippaasti yli 100 000 kappaletta vuosien myötä. Sitten kutukypsä made oli yksi semmoinen laji, jota istutettiin tuossa 2000 alkuvuosina, mutta huomattiin, että siinä oli sitten tämmöistä loista, eikä sitä sitten sen takia haluttu enää jatkaa tuota madeistutuksia. Talkootyön merkitys oli alkuvaiheessa varsinkin erittäin tärkeä, koska monet noista rysistä tehtiin talkootyönä. Tuslajer urheilukalastajille tästä erinomainen kiitos. En tiedä, onko täällä kalastajia paikalla, näyttää olevan. Ja sitten oli myös tärkeä osuus tämän kalastajan apuna saaliin jatkokäsittelyssä näillä urheilukalastajilla. Ja urheilukalastajat sitten palkittiin vielä, he saivat valtiolta sitten kuhaveneen käyttöönsä ja tehokkaan moottoriveneen. Tuossa tehdään vekekatiskoita, niitä meillä oli alkuvaiheessa käytössä reilut 20 kappaletta, mutta se valitettavasti ei nyt sitten kovin pitkään ottanut ilmeisesti tuulta. Varmaan niitä on edelleenkin siellä käytössä, mutta se saaliiden raportointi ei sitten loppujen lopuksi oikein onnistunut, eli me ei tiedetä minkä verran sitä kautta on sitten kalaa saatu pois. No tästä nuottauksesta sen verran, että se alkuvaihehan todella oli räjähtävä alku, jopa yli 10 tonnin veto sieltä saatiin Sarvikallion syvänteeltä vuonna 1997 edullisissa kuulaissa kirkkaissa syksyn sääolosuhteissa. Ja silloin päälajit olivat särki ja salakka ja sitten seuraavina vuosina myös lahnaa enenevässä määrin. Joo, eli nyt tästä tehokalastuksesta sitten joitakin pointteja. Eli alussa kolmena vuotena sitä tehtiin todella tehokkaasti. Saatiin kolmen vuoden aikana syysnuottauksissa 160 000 kiloa. Tuossa on lajit, mitä pääasiassa saatiin. Mutta sitten nuottausteho nopeasti heikkeni. Seuraavaksi kolmeksi vuodeksi tuli vain 45 tonnia. Uskoisin, että tässä oli syynä kalabiomassa väheneminen, koska sitä kalaa otettiin todella nopeasti paljon. Ja sitten myös se, että nuottausrajoituksia tuli tuolla syvänen alueella, sinne ei enää sitten ollut asiaa, kun sieltä oli nuottaukset tullut muutamia kuolleita kuhia, isoja kuhia rannalle. Ja
tuli vain 45 tonnia. Sen jälkeen sitten noin 3-vuotisjaksoissa nuo saaliit hyvin merkittävästi paranivat. Saatiin tuommoisia 145 ja 160 tonnin syysnuottaussaaliita 3-vuotisjaksoissa. Samalla sitten tuo lahna- ja pasuriosuus, saalisosuus kasvoi ja särjen sitten vastaavasti väheni. Ja nuottausponnistus on aika paljon vaihdellut syksyisin, vajasta 20 lähes 100 vetoon. Parhaana syksynä, ensimmäisenä syksynä saatiin keskimäärin 2500 kiloa vähäarvoista kalaa jokaisella nuotanvedolla. Ja sitten toiseksi paras syksy oli paljon myöhemmin 2009, erinomaiset nuottausolosuhteet silloinkin 1200 kiloa per veto. Ja kolmas sitten vielä seuraava vuosi, pari vuotta takaperin, niin 900 kiloa per veto. Sitten muut syksyt on olleet tuollaisia vaihtelevia, 400-800 kiloa per veto keskimäärin. Ja rysäsaaliissa tuo vaihtelu on myös ollut alusta lähtien erittäin suurta, johtuen ihan noista kevään sääolosuhteista pääasiassa 2-22 tonnia. Tässä on nyt lähinnä todettu, että myöhäinen syysnuottaus on silloin kustannustehokkainta, jos syksyt ovat kuulaita ja viileitä, jolloin särkikalat parveutuu tehokkaasti. Tuossa oikealla sitten on yhden vuoden tuommoinen hyvä raportointi. Me joskus on saamaan kalastajilta todella hyviä raportteja. Taitaa olla melkein ainut hyvä raportti, niin siinä näkyy hyvin selkeästi, minne nuo nuottausvedot keskittyy. Ihan täällä eteläosassa on tämä syvänne, jossa punaisilla merkit vedot on särkivaltaisia ja sieltä ne särjet pääasiassa saadaan ja sinne ne parveutuvat. Sitten tuolla länsirannalla matalilla alueilla tuona vuonna 2003 tuli runsaasti ahvevaltaisia vetoja, mikä tietenkin ei ollut kovin toivottavaa saalista välttämättä. Ahvenet kyllä oli tosi hyvin pieniä. Ja sitten tuossa keskemmällä 4-5 metrin syvyysalueella keskimäärin 6-7 metrinkin saakka oli sitten paljon lahnaa, niin kuin on varmasti edelleenkin. Eli tuonne ne nuottaukset pääasiassa edelleen keskittyy, mutta kyllä tuolla sittenkin tuolla itäpuolenkin alueella nykyään saadaan vetää nuottaa, mutta se on jossain määrin rajoitetumpaa. Ja sinne mennään silloin, kun kaikuluotauksella havaitaan, että siellä parvia on selvästi. No tähän taulukkoon ei tässä nyt kannata liikaa kiinnittää huomiota, mutta siinä nyt näkee tuolla vasemmalla lähinnä se, että talvi- ja kevätnuottauksia on tehty vain muutamana harvana vuotena ja syy tähän yksinkertaisesti se, että varsinkin talvinuottaus on hinnaltaan noin 2 kertaa kalliimpaa, koska vetoja ei voida tehdä kuin käytännössä yksi päivässä. Ja syksyllä on tämä keskeisin nuottausaika, jolloin sitten tämä on todella suhteellisen kustannustehokasta. Ja rysäpyynti me lopetettiin sen takia, että kun saaliit oli välillä huonoja ja sitten tästä kuitenkin tuli enempi kustannuksia per saaliskilo kuin tuosta nuottauksesta, niin sitä ei koettu enää kannattavana. Yhteensä saalista on nyt saatu tänä aikana yli 740 tonnia ja vesihehtaaria kohti se on yli 1200 kiloa. Jos mennään sitten tuonne nuottauskustannuksiin, niin ne on yhteensä syysnuottausten osalta olleet noin 360 000 euroa, siis pelkästään nuottajille maksettavina maksuina. Ja sitten vetoja on ollut syksyisin 800, kaiken kaikkiaan kevätnuottaukset mukaan lukien yli 1000. Ja keskimäärin on saatu kalaa noin 450 kiloa yhtä vetoa kohti, eli kertoo siitä, että siellä on joukossa aika huonojakin vetoja sitten välillä. Ja keskimääräinen kustannus kiloa kohti syysnuottauksessa on ollut noin 50 senttiä per kilo. Se on vaihdellut jonkun verran. No sitten jos mennään eteenpäin, niin tuo on se seuraava. Eli tässä näkyy vielä grafiikkana samaa taulukon asiaa. Eli siellä nyt näkyy ylemmässä kuvassa ne eri eri keinoilla saadut kalamäärät ja niiden vaihtelu ja alemmassa kuvassa sitten, kuinka paljon saalista on saatu vesihehtaaria kohti. Eli yhteensä 5 vuotena on ylitetty tuommoinen maaginen raja 100 kiloa vesihehtaarilta, joka on kyllä aika paljon tämän tyyppisenkin järveen. Eli sitä kalaa kyllä tämä järvi tuottaa suuria määriä.
Sitten hoitokalastus saadis lajeittain, niin siinä on toki myös vaihtelua. Tuolla ihan vasemmassa laidassa tuo muut, siihen sisältyy nyt pääasiallisena salakka, ja sitä saatiin vielä seuraavana vuotena runsaasti, mutta se on ylimpänä tuossa pylväässä, niin se sitten käytännössä on mennyt hyvin vähin järvessä, että se saatiin aika nopeasti niin kuin kuriin. Ja samoin särkiä tuli tuolla ensimmäisenä vuotena ja ensimmäisenä vuotina myös vuonna 1999 erittäin runsaasti. Mutta sitten siellä lahna jo voimistui heti vuosina 1998-1999, tuommoinen vaaleamman sininen. Kuhakin siellä sitten tuli aika paljon vuonna 1999. Tämä nyt on semmoista pientä kesän vanhaa kuvaa, kuhaa, ja se vaan kertoo siitä, että sinä vuonna kuhan lisääntyminen onnistui loistavasti, ja sitä ei niin kuin saaliin mukaan tulo voinut millään sitten käytännössä välttää, vaikka se pyritään sieltä nuottajien toimesta poistamaan niin tarkkaan kuin mahdollista. Ensimmäisenä vuosina siellä oli tuota keltaista väriä paljon, eli kuoretta. Mä tuolla näytän kuoreista vielä erikseen kuvaan. Mutta nyt sitä kuoretta on viime vuosina yleensä tullut erittäin vähän nuottauksina tietyistä syistä. Ja tuolla sitten on silmiin pistävää tuommoinen kolmivuosittainen vaihtelu, eli se näkyy myös tuossa kumulatiivisessa käyrässä, että aina välillä on huonoja vuosia, mutta sitten taas saadaan kalaa taas runsaasti. Ja tässä nyt keskeisimpien tavoiteltavien saaliskalojen vaihtelu kilogrammoina per vuosi, niin siinä nyt nähdään, että särjen, joka on sinisellä, ja lahna ja pasuri, jotka on yhteenlaskettuna tuollaisella katkoviivalla, niin se vaihtelu on myös erittäin suurta ollut tässä. Tästä varmaan Tommi sitten tulee kertomaan tästä vaihtelusta enemmän. No sitten saaliskalojen jatkokäsittely, niin kalathan on lajiteltu, näytekalat nimenomaan lajiteltu ja mitattu siltä, kun ne on mitattavissa rannalla. Ja sitten itse tuo saaliin määrän mittaus on tapahtunut siellä kalastajien veneessä tai sitten erillisissä mitta-astioissa rannalla. Välivarastointi oli aluksi vaihtolavalle ja näitä kuormia vietiin jopa tuonne Länsi-Suomeen. Minkkitarhoille niistä saatiin jopa rahaa siinä vaiheessa, mutta sen jälkeen kun minkkitarhat ei Länsi-Suomeen enää ottanut, niin tämä on sitten mennyt paikallisille villisikatarhoille ja kettutarhoille. Ja nyt sitten aika pian 2000-luvun alkupuolelta lähtien paikalliselle luomutilalle pientä korvausta vastaan. Ja siellä se on kompostoitu hevosenlannan turvekuivikkeen ja sitten myöhemmässä vaiheessa vesikasvien kanssa yhdessä. Nimittäin sama yrittäjä sitten myös nykyään huolehtii tuosta järven niitetyn vesikasvimassan käsittelystä. No tässä on tämmöinen mielenkiintoinen piirre, että viime vuonna tämä yrittäjä joutui sitten rakentamaan tämmöisen asfaltoidun kompostointialueen ympäristövaatimuksista johtuen. Mutta sitten mikä tärkeintä tässä saaliin markkinoinnissa, niin Puskaradio on kertonut, että täältä rannalta saa hakea kalaa silloin, kun siellä nuottausta tehdään. Ja esimerkiksi viime vuoden, viime syksyn saaliista mulla on semmoinen tieto, että noin 4000 kilo meni tänne luomutilalle ja loppu vietiin käsistä sieltä paikan päällä. Eli pieni lahnakin kelpaa tällaisille vietnamilaisperäisille maahanmuuttajille. Sitten en nyt näihin kalatutkimuksiin muuta, mutta meidän on johonkin pitänyt tukeutua tässä, että miten tätä hommaa sitten on hoidettu. Ja siinä on yhtenä keinona ollut tämmöiset biomassakaikuluotaukset, jotka on sitten likimääräisen kuva antanut siitä, että paljonko tuota kalaa on syksyisin. Mutta tästä Tommi saa sitten kertoa jälleen enempi, ei siihen sen enempää. Yhteenvetona kalastosta, että järvi on edelleen hyvä kuhajärvi. Siellä on nyt sitten kevään lämpötilojen mukaan voimakasta tai vähemmän voimakasta tuo kuhan lisääntyminen. Ja on todettu, että tämmöiset kuhaistutukset, joita kyllä yhtenä vuotena tehtiin, niin on käytännössä hyödyttömiä. Että kuha huolehtii itsestään, mutta tämä kuhan säätelymekanismi on meille aiheuttanut ongelmia. Eli kun se tulee syvältä 9 metrin syvyydestä, jollaisia vetoja siellä joitakin sitten alkuvaiheessa oli, niin ne pökertyvät siinä, ne kalastajat laski ne
järveen, niin kuin kaikki isommat kuhat tietysti aina lasketaan, ja sitten muutama niistä ajautui rantaan kuolleena, ja siihen loppui tietysti syvänealueella kalastaminen käytännössä kokonaan. Kuhan kasvu on ehkä lievästi nopeutunut kasvututkimuksen perusteella, ja nykyään aika hyvin on sitten noita verkkojen silmärajoituksia saatu aikaa, ja pääsaaliithan tuolla on kuore ja ahven. Ja tästä kuoreesta sen verran, että tietysti me ei haluttaisi sitä saaliiksi, koska se on parasta kuharuokaa. Ja siihen nyt vaikutti varmaan muut tekijät, että kuorekanta romahti 2002. Ja se johtui käytännössä ehkä siitä, että alusvesi lämpeni ja sitten ne kuoreen edellytykset, kun se on kylmän veden kala heikkeni. Ja kuoreessa oli muutenkin sitten loisia, se oli liian ylitiheä se kanta ja nyt se on kuitenkin se kanta siinä suhteessa tervehtynyt, mutta sitten se lisääntyminen on tällä hetkellä vaakalaudalla. Tuossa sitten dramaattisinta kuvaa siitä, mitä hoitokalastus yhdessä parin kuivan kesän kanssa voi saada aikaan. Ja tämähän aiheutti myös sitten tämä hoitokalastus, sen piikkiin se pistettiin tämmöisen karvalehtiongelman järven eteläpäässä. Kun vesi kirkastui, niin tuli tämmöinen epämiellyttävä vesikasvi, joka haittaa virkistyskäyttöä. Mutta sitten kun järvi ensimmäisen kerran kunnolla samentui 2008, niin sen jälkeen meillä ei tätä ongelmaa ole toistaiseksi ollut. No sitten vielä tästä indikaattoriseurannasta. Meillä on tämä klorofylli, semmoinen keskeinen, nopea, tärkeä tekijä. Meillä on sille asetettu tietyt tavoitteet. Kolmivuotiskeskiarvona sitä pyritään seuraamaan. Voidaan todeta, että viiden viime vuoden aikana sinilevää ei ole järvessä esiintynyt sillä tavalla, että siitä olisi mitään haittaa uinnin kannalta ollut. Eli todella hyvään suuntaan on siinä suhteessa kuitenkin mennyt. Tuossa vertailuna sitten, että Ruotsissa Finjasjoen järvessä hyvä uimavesi saavutettiin tasolla 20 mikrogrammaa litrassa. Tulevaisuudesta sitten sen verran, että ei tämä hoitokalastus todellakaan yksin riitä, ja jos se lopetetaan, niin järvi ehkä palautuu heikompaan tilaan. Tämä on nykyisellä kuormitustasolla epästabiilissa tilassa, niin kuin tuo kalakantojen suuri vaihtelu kertoo, mutta siis johtopäätös, että vesien suojelua on todella huomattavasti saatavaa tehostettua tuohon hyvän ekologisen tilan pääsemiseksi. Mutta hyötyäkin tästä on ollut, niin kuin kuva kertoo. Ei muuta. Kiitos.